No niin, nyt mä ajattelin, että mä safkaan tässä. No. Tosta mä vähän lämmittelin itselle jo sapuskaakin. Tossa justiin ja meillä on täällä, nyt meillä on täällä tätä mustaa makkaraa. Tossa on chili, tämmöstä jalapenoleipää. Sitten meillä on tällaista Rembod Zoon chili levitettä. Sitä mä laittelen tähän. Tähän näitten mustan makkaroitten päälle vähän chililevitettä näin. Niin tekee, on maistuvaa, kun laittaa vähän chililevitettä mustan makkaroitten päälle. Tulee vähän erikoista. Ootteko testannut chili? Rembon Zur. Ette ole varmaan testannut tuollaista Rembon Zur. Levitettä, chili levitettä. Laittaa lämmitetyn mustamakkaran päälle. Ette varmaan ole koittaneet. Meitsipä laittaa uusia tuulia. Kun mä en käytä ketsuppia, jotkut syö sen ketsupilla. Ja siinä pitäisi olla se puolukkahillo. Mulla on tossa jotain puolukkahilloa on, mutta mä en nyt sitä ota. Niin mä nyt laitan tätä levitettä tähän. Niin tää antaa uusia tuulia tähän mustalle makkaralle. Näin. Tällä kertaa, ei kun ääntä kohti sitten vaan safkailemaan ja tämmöstä. Mitäs muuta, ei tässä sen kummempaa. Nyt on safkailuaika ja maistuisi varmaan sullekin näihin kuvia tunnelmiin täältä tähän.